hyvää iltaa. Oudot, rankaat sääilmiöt kummastuttavat yhä asiantuntijoita kaikille maailmassa. Nämä ovat vaikuttaneet tavalla tai toisella kaikkien valtioihin, ja kaikki ovat kiireellisen avun ja tuen tarpeessa. Mutta koska kukaan ei ole auttamassa, hiljaiset toiveet ovat meille nyt kaikki kaikessa. Kaikki nämä katastrofit tuovat ihmiset useiden kysymysten ääreen. Onko kyseessä maailmanloppu? Onko kyseessä äitinmaan reaktio, jossa ihmiskunnan aika on vihdoin päättynyt? Näiden rankkojen luonnonkatastrofien edessä olemme avuttomia, ja ympäri maailmaa ihmisiä on nähty liittyvän erinäisiin uskontoryhmiin. Toistaan jatkuvasti se on ohi. Jos odotatte meitä liian kauan, olemme jo poissa. Jälleen kerran toivomme teidän pysyvän rauhallisena ja kysymään itseltäni, mitä menetettiin, mitä me menetettiin. Hyvää yötä. Beneath the moon, in the soothing light, quiet wishes meant everything to us. You know that something's here, but something's gone. Thank you.